pysäisin tossa, kun on rinne. Tosta on bombannut jo, mutta se on tullut takas tosta. Se on käynyt vaan tuolla. Joo. Ja tolta se on tullut. Se on pyörinyt tässä. Joo. Ja tosta se on bombannut. Se on bombannut tänne puolelle. Ja tolle puolelle on bombannut. Joo. Kyllä tässäkin jänis on. Tää on se varmaan se, mikä jäi tähän ajoon. Joo, tuolla on mettä, se näkyy sen jälkeen jo paljon tuolla. Puolella pumppinut ristiin. Tästä kyllä sais, mutta... Ajon, mutta tuossa on toi rata tuossa perkele, kun se on noin lähellä toi rata. Mutta katsotaan ensin se toinen, kun siellä oli niin hyvä, jos se on vielä siellä. Joo. Päässä. Se on niin paljon kaukana.
ruko. Jälki tuli täältä heti täältä. Tästä näin perinen jälki tulee tästä. Siinä se oli. Takaisin perkele hyppi tosta vielä. Tuolla tietä niin tänne. Mä ajattelin, mihinkä se oikein karkas. Pääsillä aavistuksen verran tuli verta. Se kesti melkein 2 tuntia toi varmaan toi aina. Joo, 2 tuntia 46 minuuttia oli toi. Kokonaisaika. Toi aika, koko ajan, oli toi päällä. Joo. No se oli niin paljon, no se meni yli 2 tunnin. Meni 2 tunnin. Tosta oli kyllä hypännyt mettään. Tosta oli hypännyt mettään jäniskyllä. Joo, sitä mä kattelin, kun mä kävin. Oli vanhat jäljet. Niin. Oli lunta päällä. Katsotaan toi Palakkanivuori, sieltä ei ole löytty yhtään. Ei ole käyty yhtään kertaa. Siellähän ei ollut jäniksiä koskaan. On sillä jäniksiä ollut. Se on ollut kyllä jäniksiä. Jälkiä kun ollaan käyty monta kertaa, niin joo, ei yhtään jälkeen. Voidaan sitä käydä katsoa. Katsotaan niin. On 2 vai 3 käyty, niin siinä yksityisen maan siinä on ollut. Tästä kai me ei ole kuljettu koskaan tosta. Niin. Mehän mentiin sieltä. Niin oli. Varmaan penkassa oli, niin oli varmaan noita kooreita. Siinä on jänikset. Ihan tuoreet jäniksen jäljet. Ja se on tästä. Ei se ihan tuore, mutta tästä se on mennyt tänne. Jää. Kyllä se voidaan katsoa siitä. Aika tuoreen näkymistä oli taas. Koira sitten päättelee on. Aittava. Se on kyllä lähellä toi yksityisen maan raja tossa. Niin se on, menee tossa aika lähellä, mutta
katsotaan, niin mihin päin se on mennyt. Se on tullut tähän, kato, mitä se on moottorikelkalla ajettu, niin... Joo. Tähän tässä ei näy mitään jälkiä. Se pääsee tässä menee sillä lailla, ettei... Tosta se on pompannut tuonne mäkeen.
Joo, selvä. Mä ajatan sinne. Mä olin tässä mäessä vartoomassa, jos se juoksee tänne mäkeen, niin ammun se heti, mutta mä tun sinne.